Mikä se Melosetteri? Mä saan Colossus Man. Onks tää oikeesti sama tuuli? Mitä sama tuuli? Sama tuuli kuin tota hyvää syntymäpäivää tuuli. Oh no. Mitä se nyt on tehnyt? Me kuulee synkkotopesa soi tuuli. Nyt rupes kuulua muuten äänet. Yeah, Blade Storm! Ihan ok. Ai niin joo. Se varmaan johtuu siitä, että mä oon level 70. Mulla ei vittu edes kunnon vittu talentteja. Eihän mulla vittu ravakereja ja näin. Niin siis level 93 oot. Joo, se ei mulla on ravakereja siekeä kankermaan oikein. Ja tuu sun asees. Mitä otetaan kohta? Mä heti otetaan yhtä nuijalla. Hei Japa, buffaisitko meidät? Ja jos Tanny vaikka... Ei kun Japakin antaa kritin. Oh. Anna versa. Ei sitten. Tanny on ihan turha täällä. Ihan turha. Tanny on pärä vittu. Sitten Tanny tuo Loki voittaa sinut. Kyllä. Se, tuolla on Lokilla jotain koodeja vittu. Ei kun se on vaan Lokki. No Chaos Boltit tuntuu. Berserkkeri ja vittu Playstormi. Berserkkeri. Mikä? Siis Recklessness. Vittu en mä muista. Sekin, kato, sehän on ihan paska nykyään se mitään krittiä nosta kuin 15 pinnaa. Ai niin mulla on tääkin. Eleblast. Älä kuole. Bodypulsi. Ei meillä ole toista. Missä mä tuon spiritilikki? Kuunnellaanko lisää vähän tota tuulta? Mikä on tuulin uusin biisi? En mä tiedä, kaksoisolento. Mikä? Kaksoisolento. Lol, rekt. Autotune on vahva tässä. Vittu tapoitte kaikkis. Vittu toi Lokki mitä se tekee. Toi on kyllä ampuka hospolti. Se on kyllä ävä. Aa, tää on joku tämmönen vitun jätkä vittelä. Kunnon jäppä. Otanko niin. Mä tuun kepiin tästä vähän takaamuksi, niin kyllä vittu oppii olemaan. Jopa olis vaikee päästä ylös. Vittu, mä haluan pelata tuplakeppiä miettä. Tuplakeppiä on OP. Täällä on sokeetti melkein joka palassa. Healing Tide! Älkää seiso kokkakas. Tuntuu, että multa puuttuu jotain tärkeitä passiivisia tähän pyryvaruuteella. Sitten ehkä on väärässä. Ups. Ei tietä. Sillä on tommonen movement speed hidastus, mutta ei se Blade Stormista teki jotain. Onko en tiedä, tää on kyllä ihan vitu huilusta tää varruuta. Ootteeks tämän tuu boomerilla ampuu vähän Starfallin? Niin, varmaan minullekin. Joo. Että bossi tuossa päässä, on missä. Anna sulle Vigilan sen mappe. Joo, mä löyn ton mirrorin siihen. Meillä on ei oo kassa. Ollaanko se kaikki noita? Pojat. Asken dance. Mä oisin halunnut tulla Bladestormaan, mutta mappe hiilas liian myöhään. Asken dance. Siis
me ei ruveta, että Excalama Rides Time Valkin juomapeli. Ei toimi. Kolmesta meillä ei kukaan striimaa. Hossi lupas, että sä oot jossain vaiheessa. Oli aika legiitti muuten tommonen niinku sarkettava Blade Storm. Pum. Hei, me voi diskata kurset. Tuo on hyvä kappale. Tuun tänne! Ei sinne! Toiseen suuntaan! Sinne rollasit just samalla hetkellä, kun me siirsis. Sulla on vähän hiilureduusia. Lukki tekee edemme oikein. Miks sä hävit tommoselle kori? Eikö 73 pinnaa? Ne tulee seuraavalla käytävällä. Naks naks Nigrillalle, joka ampuu tai röyhtäilee tommoista kaaspolta. Niin se 73 tonnia kaaspolta. Eikö 73 pinnaa? Ne tulee seuraavalla käytävällä. Naks naks niks. Mikä? Hiilosta se musiikki. Hiilosta se jopa. Mielestä aika legiitti kappo. Et se kyllä hiilannu. Se oli mun surge. Krittas 18 tonne. Se on aika paljon. Rally Cry. Hei, mulla on tämmönen. Mitä tää tekee? Musta tuntuu, että tuo ei tee yhtään mitään tuon kopassa. Aha, Windwalk toteemi. Huomasitteko? Mun mielestä tässä paljon parempi tehdä kappale, jos jaloista saksin tosta. Aika paha, jos mä en japaalle tepsi. Ei. Mutta mihin me vaan toteemi kuoli äsken. Se vaan lähti pois. Aika paha, jos mä en japaalle tepsi. Ei. Varru ei oikein vissiin toimi. Mikä tää on? Mistä tämmöses on? Arrow Breaker Great Shield. Jopa älä kuole. Tää vähän assoi. No huh. Varoitte, et sä syytettä siitäkin tohosta. Kyllä katsoin Destrovat, niin kaikki muutot menee yhdessä kaasboltista tyyliin niin 30 pinnaa mä yhden killshotin ammoin, se on tota burnausrangella. Niin. Kilpaa vittu tappamaan mosiin ja vittu kuolemaan tähän touhuun. Saatisko me sitten lustin pikalle bossille? Ancestor shiftesi johonkin. Oletko te katsoit tätä videoa? Mä oon kattonut videot. Tää on hyvä tää videokin. Sanoisin, että 5x5. Ei varmaan edes riitä tähän touhuun. Riittää me uudesta. Kämppis kokka. Se on aika tommonen amaattikokka. Näin hiilerit ei tee damaagea. Vittu mä voitan Japan! Eksekote! Mistä tuo tuli? Jee! Voitin Japan. Ei mut siis toivottaa toi... Mikä tää on ton nimeltä? Toi. Palovarot, jotta joka ikisestä niinku... Vähänkin jos jotain höyryä tulee, niin... Aika paska palovarot. Oh. Siis niinku... Siitä otti kerran, kun mä keitin, tai se äsken mä keitin vettä, kun mulla ei tule lämmintä vettä tänne kämpälle ollenkaan tällä hetkellä. Aika legi. Mitä vesihöyrystä? Niin, vesihöyrystä rupes huutamaan. Kattokaa tätä pitu synkittupeen kuvaa tällä hetkellä.
Juu. No rape face engage. Ilmoittaa pomminkin. Vai mikä ilmoittaa? Jaa. Joo, Peke vetäs melkein pentan tossa äsken. Miten ois tämmönen 5v5 ympäristö? Hei, tän... Niin, tän hei! Tai Kokmavia nyt lähiaikoin. Kokma... No ei nyt ihan... näissä. Onks sulla PvP:kään?